Moi. Olen nyt Suomessa Se on tosi paljon lunta täällä. Joo. Joo, mä oon nyt Suomessa, Vaasassa ja olen opiskelija täällä. Opiskelen Vaasan ammattikorkeakoulussa. Opiskelen International Business ja olin väsynyt siitä, joten tulen tänne kävelyille. Ja eilen oli tosi kylmä pakkaista ilma. Se oli ehkä -15 astetta. Ja tänään voit nähdä tällä kaikilla on tosi paljon lunta ja en voi kävellä kunnolla. Ja et usko, että mulla on tossut päällä mun jalalla. Ja mä pidän kävelyille, mutta mulla ei ole kaveria, kenen kanssa voin mennä kävelyille. Mutta nyt menen meren. Joo. Se on nyt vain puoli 6 illalla, mutta se on jo tosi pimeä. Sinä on Suomea, tervetuloa. Se on tosi kulma, mulla ei ole hanskat myös. Anteeksi jos minä tehdään virhe, koska mä opiskelen vain 1 kuukauden sitten ja wow, missä mä oon? En tiedä. Ja sinun pitäisi olla safe, koska kaikilla on sanoja, jos aurinko paistaa, sitten kaikilla tuli liukas. Ja se on tosi vaarallinen. Mä tulin just meren ja sen auttaa tosi pelottava nähdä. Pimeä ja ei mitään täällä. Ei living thing. Mutta mä tykkään suomea. Meidän täytyy sanoa. Se on ainoa maa. I haven't seen anything like this before. Se on tosi pimeässä. Et voi nähdä mullekin. Ja tämä oli kaikki suomea, mitä mä osaan. Ja ehkä myöhemmin, jos mulla on aihe, sitten mä tulen takaisin. Ja mä teen vlogi YouTubessa silloin tällöin. Joten tilaa mun kanava ja nähdään myöhemmin. Moi moi. Ja enjoy.